5,5 kiloa vesimelonia. Katsotaan kauan menee. Oota. Toi. Ai että. Aika lähtee. Nyt. Tervetuloa uuden VoiceOverin pariin. Tässä on siis syötävää vesimelonia 5,5 kiloa. Joku 8 kiloa nämä paino kuorineen, mutta toisaalta vesimeloni on tosi helppo syödä ja ei tarvi yhtään nesteitä sen kanssa, niin 5,5 kiloa ei ole siinä mielessä mikään super iso määrä. Seuraavaksi itse VoiceOverin aiheeseen, eli usein kysytyt kysymykset, sekä sitten poimin Instagramista joitakin kysymyksiä myös. Heti ensimmäisenä perustiedot, eli olen 26-vuotias, opiskelen tällä hetkellä Joensuussa fysioterapeutiksi 3. vuotta, ikää mulla on 26, pituus 195 ja painoa 127 kiloa, vaihtelee plus miinus 5 kiloa. Milloin, tai oikeastaan myös miksi aloitit kilpasyömisen? Mä aloitin kilpasyömisen noin 2 vuotta sitten sen takia, että mä oon niin kilpailuhenkinen ihminen ja Suomessa järjestettiin 2 kilpailua. Toinen oli takonsyöntikilpailu ja toinen sitten oli hampurilaisen syöntikilpailu, missä pääpalkinnon arvo oli noin 1,000–1,500 ja mä lähdin treenaamaan siihen ihan tosissaan, saatiin selvää, että miten kilpasyömiseen kannattaa treenata tai ainakin mitä netti kertoi. Ja voitin Suomessa molemmat, kävin Jenkeissä kilpailemassa, sain kunnolla turpaa siellä ja siitä vaan niin kuin se oma into lajia kohtaan kasvoi. Ja YouTube-videoit mä rupesin ihan sen takia tekemään, että kilpasyöminen saisi Suomessa enemmän näkyvyyttä. Varsinaisesti siis mua ei ole ikinä YouTube kiinnostanut tai videoiden teko yleensäkään, mutta nyt tässä kun tätä on ruvennut tekemään, niin on tosi paljon tykästynyt videoiden tekemiseen ja haluan itsekin tässä kehittyä. Sitten minulta kysytään myös, että miten kilpasyömistä voi treenata. Jotta tämä video ei olisi pelkästään siitä, että miten kilpasyömistä voi treenata, niin mä suosittelen jokaiselle sellaista sivustoa kuin foodchallenges.com. Sitten seuraava kysymys, eli miksi en liho? Alkuun mä haluan vähän sanoa siitä, että vaikka stereotyyppinen mielikuva kilpasyöjästä on sellainen äärimmäisen lihava ihminen, joka ei ole ikinä urheillut, tykkää vaan syödä paljon, niin totuus on ihan erilainen. Suurin osa kilpasyöjistä näyttää enemmän kestävyysjuoksijoilta ja pitää todella hyvää huolta terveydestään, sillä ylimääräinen rasva ja yleisesti ottaen se, että sä oot huonossa kunnossa, heikentää sun suoritusta kilpailussa. Joten mun ei todellakaan kannata lihoa. Mutta tässä ei ole mitään taikuutta, mulla ei ole mitään superaineenvaihduntaa, mä en oksenna näitä ruokia jälkikäteen, vaan yksinkertaisesti se on kalorikontrollia ja paljon treenaamista, aktiivisuutta. Eli jos mä syön yhtenä päivänä paljon kaloreita, mä syön silloin toisina päivinä paljon vähemmän. Se vaan on todella tylsä totuus ja moni ihminen olettaa, että siinä on jotain maagisempaa tai ihmeellisempää takana, mutta yksinkertaisesti ihmiset kalorikontrolli. Ei ole mitään taikatemppua. Tämä ei kuitenkaan tarkoita sitä, etteikö mun paino heittelisi. Ja välillä kun mä oon ollut aktiivisempi pitoisten haasteiden kanssa, niin mulle on tullut painoa lisää. Mutta nyt esimerkiksi tässä viimeisen kuukauden aikana mä olen sitä tiputtanut taas pois ja olette huomannut varmaan, että multa ei ole tullut niin paljon haasteita. Ja esimerkiksi tästäkään haasteesta kaloreita ei tule juuri mitään. Sitten tästä seuraa jatkokysymys, että miten kilpasyöminen vaikuttaa mun terveydentilaan. Sen mä saan 100% varmuudella sanoa, että elinikää se ei tule pidentämään, kuten ei mikään muukaan huippu-urheilu tai moni muukaan aktiviteetti, mitä me tehdään, kuten tupakointi, alkoholijuonti, jne, karkkien syönti. Mä väitän kuitenkin, että kukaan ei elä täysin optimaalisesti, jos tarkastellaan pelkästään eliniän odotetta. Mutta jotta tämä ei olisi pelkkää olkiukkoilua, niin pitää sanoa, että mä tunnen useita kilpasyöjiä, jotka on harrastanut tätä 20 vuotta tai yli 10 vuotta ja heillä on terveys ihan ok. Ja esimerkiksi Adam Beard Meets Food on tehnyt videon, missä hän näyttää kaikki kolesteroliarvot, jne. Ja ne ovat hänellä täysin kunnossa. Tämä sama juttu pätee ihan itseenikin, eli kolesterolit on viitearvoissa,
verenpaineet on 120/70, paastoverensokeri 4,8 ja muutenkin mun terveydentila on todella hyvä. Mutta tämä ei poista sitä faktaa, että kuten monen muunkin ihmisen, niin mun pitää seurata omaa terveydentilaa ja miten se kehittyy, sillä se, että vaikka muille ei ole tullut mitään ongelmia kilpasyömisestä, niin mulle totta kai voi tulla. Pitää tähän myös sanoa, että nämä videot ei todellakaan kuvasta mun terveyskäyttäytymistä, nämä on alle 1% mun elämästä, mun syömisestä, joten nämä ei kuvasta sitä, miten mä oikeasti syön. Mä en tee tätä läheskään joka päivä. Siinä taisi olla kaikki peruskysymykset, mitä mulle tulee useimmiten. Ja seuraavaksi Instagramista tulleisiin kysymyksiin. Ja ensimmäinen kysymys on, että kuinka paljon mulla menee rahaa näihin kuukaudessa. Ja vastaus on, että keskimäärin 200 €. Se vaihtelee tosi paljon. Jotkut haasteet ei mulle maksa oikeastaan mitään. Ja osa haasteista on maksanut yli 100 €. Mutta mun mielestä se ei ole mikään ihan mahdoton määrä, sillä mä tykkään tehdä näitä haasteita tosi paljon. Ja samaan aikaan se 200 € on pois mun muista ruokakuluista. Seuraava kysymys on, että kenen kilpasyöjän kanssa mä haluaisin tehdä yhteistyövideon. Ja tähän on tosi vaikea vastata, nostaa yksi yli muiden. Eniten mä ehkä haluaisin päästä vaan tapaamaan, keskustelemaan, hengailemaan kaikkien kilpasyöjien kanssa. Tosi paljon onneksi on jo päässyt tapaamaan. Mutta tällä hetkellä eniten mä haluaisin tehdä videon Adam Moranin eli Bear Meats Food kanssa, joka asuu Englannissa ja siellä olisi yllättävän paljon jopa ruokahaasteita. Muutenkin olisi tosi siistiä päästä kuvaamaan ulkomaille ja mitä on hänen kanssaan puhunut, niin hän vaikuttaa ihan supermukavalta tyypiltä. Olisi tosi makeeta päästä tapaamaan, sillä häntä mä en ole ennen tavannut. Sitten, miten mun perhe tai läheiset suhtautuu kilpasyömiseen, niin kaikki on tosi tukevia. Jokainen tietää, että mä en ole mikään ihan täysidiootti ja että mä oikeasti mietin, että mitä mä teen, vaikka sellaisen kuvan näistä videoista usein saakin, sillä kyllähän tää vaikuttaa todella tyhmältä touhulta. Järjettömyydestä ja tyhmyydestä puheen ollen, mikä on mun järjettömin ruokahaaste, mitä mä oon tehnyt. Ja se on varmasti 1 litran rypsiöljyhaaste alle minuutissa. Mutta pitää tähän sanoa, että mä tiesin, että se ei ole hengenvaarallista tai että siitä ei mulle mitään pitkäaikaista vaivaa todellakaan tuu tai ei tuu mitenkään vaikuttamaan mun terveyteen loppujen lopuksi, vaikka voittekin googlettaa rasvaripuli. Myös sitten kysytään, että mistä ruokahaasteesta mä oon kaikkein ylpein tai mikä on suurin määrä, mitä mä oon syönyt. Ja ehdoton ykkönen on 5,4 kilon Sunday-haaste, jonka mä suoritin Jenkeissä. Minkä takia mä oon siitä niin ylpeä on se, että sitä ei ollut kukaan aikaisemmin suorittanut yksinään. Siitä on esimerkiksi Eric the Electric yrittänyt, mutta ei siinä onnistunut. Ja 5,4 kiloa jäätelöä ja sitten lisukkeita tekee litroina huomattavasti enemmän kuin se 5,4 kiloa. Joten se on määrällisesti myös suurin haaste, mitä mä oon tehnyt, ja mä suoritin sen alle 30 minuutissa. Mä olin myös kyseisestä haasteesta varma, kun mä sain sen mun eteeni, että mä en tuu siinä onnistuu, mutta mä annoin sille kaikkeni todellakin ja onnistuin siitä. Siitä mulla on edelleen todella hyvät muistot vaan, vaikka olo ei ollut mikään hirveän hyvä sen jälkeen. Viimeisenä kysymyksenä, onko mun velipoika yhtä kova syömään, niin ei todellakaan. Kiitoksia kuuntelemisesta. Mä yritin mahdollisimman monta kysymystä saada tähän mahtumaan ja pitää vastaukset tiiviinä. Toivottavasti siinä onnistuin. Ja jakakaa ihmeessä just tätä videota muille ihmisille, sillä multa kysytään todella paljon näitä kysymyksiä. Äh. 13 minuuttia, herran jumala, kesti kauan. Joo. Se oli noin 5,5 kiloa. Vesimelonia. Ihan hyvä. Ei siinä mitään.
Toivottavasti tykkäsitte katsoa videota Kyse vesimyrani. Kiitoksia jälleen kerran katsomisesta. Muista tilata kanava, jos haluat nähdä lisää videoita, kun minä syön.